Tervetuloa Turun helluntaiseurakunnan rohkaisua psalmeista lähetyksen pariin. Tänään meidän edessämme on psalmi numero 47 ja luen sieltä kaksi jaetta, jakeet 8 ja 9. Jumala on koko maan kuningas, laulakaa hänelle psalmi. Jumala on kansojen kuningas, Jumala istuu pyhällä istuimellaan. Tässä puhutaan Jumalan kuninkuudesta kahdessa eri merkityksessä tai ulottuvuudessa. Ensimmäinen niistä koskee maantieteellisiä alueita, maan piiriä. Hän on koko maan kuningas. Jumalan kuninkuus perustuu hänen luomistyöhönsä. Hän on tehnyt tämän maan piirin ja siksi hänellä on hallintaoikeus siihen, mitä hän on tehnyt. Ja meidän olisi syytä tunnistaa ja tunnustaa hänen hallintaoikeutensa tähän planeettaan ja sen eri maantieteellisiin alueisiin. Sitten toinen ulottuvuus, jonka psalmista ottaa tässä esille, on etninen luonteeltaan. Jumala on kansojen kuningas. Ja samalla tavalla kuin tuon maan suhteen, niin kansojenkin suhteen tuo kuninkuus perustuu siihen, että Jumala on luonut kaikki kansakunnat ja kaikki etniset ryhmät. Ne kaikki ovat hänen kättensä tekoa, ja hän on jokaiseen niistä istuttanut jotakin omasta olemuksestaan, kyvyn heijastaa jotakin omasta olemuksestaan. Yksikään kansakunta ei voi irrallaan, erillään heijastaa kaikkea sitä, mitä Jumala haluaa itsestään tulevan näkyviin koko ihmiskunnan kokonaisuudessa. Ja niinpä hän on tosiaan luonut etnisiä yhteisöjä, etnisiä ryhmiä ja kansakuntia ja armoittanut jokaista kansakuntaa ja ryhmää tuomaan itsestään esille jotain aivan erityislaatuista. Ja koska Jumala on siis luonut meidät, me voimme ja meidän tulee myös antaa hänen hallita meitä, kansakuntiamme myös ja tietysti omaa elämäämme. Tuossa ensimmäisessä ilmaisussa koko maan kuningas, siellä psalminkirjoittaja sanoi, että seurauksena siitä, että Jumala on koko maan kuningas, laulakaa hänelle psalmi. Ja ehdotankin, että teet tänään niin, että valitset sellaisen hengellisen laulun, joka on sinulle merkityksellinen, ja laulat sen Jumalalle kiitokseksi siitä, että hän on luonut tämän maanpiirin ja hän on luonut sinut. Rukoillaan yhdessä. Kiitos taivaallinen Isä siitä, että me saadaan Jeesuksen Kristuksen nimessä olla jälleen sun kasvoisi edessä. Kiitos siitä, että sä olet luonut tämän koko maan piirin ja siksi sen kuninkuus kuuluu sinulle. Kiitos siitä, että sä olet luonut kansat ja kansakunnat ja siksi niidenkin kuninkuus kuuluu sinulle. Herra, kiitos siitä, että me saamme tänään kiittää ja ylistää sinua siitä, että me saamme olla sen kansakunnan jäseniä, johon itse kukin meistä kuuluu, ja saamme heijastaa jotakin Jumalasta tämän oman kansallisluonteemme kautta, niin kuin toisetkin kansat oman kansallisluonteensa kautta. Herra, kiitos siitä, että sinä olet tutkimaton, sinä olet suuri, sinä olet ihmeellinen. Aamen.